Tervetuloa katsomaan tätä samassa verkossa videota, jossa johdatan sinut hybridiopetuksen ja perusopetuksen opetussuunnitelman välisiä yhteyksiä pohtimaan. Lähtökohtahan on se, että perusopetus ja hybridiopetus eivät oikein kuulu yhteen. Perusopetus, opetussuunnitelma ei mahdollista sitä, että me järjestetään hybridiopetusta, missä opetus periaatteessa toteutetaan. Mutta se ei silti tarkoita sitä, etteikö meillä olisi jotakin erikoistilanteita perusopetuksessa, jossa me voidaan hybridiopetusta hyödyntää. Näitä erikoistilanteita ovat muun muassa tilanteet, joissa tehdään yhteistyötä vaikkapa toisessa kaupungissa olevan luokan kanssa, jolloin oman luokan oppilaat toimivat livenä ja toinen kaupunki verkossa. Tai oppilas voi olla pitkään reissussa tai sairas, jolloin hän osallistuu luokan toimintaan hybridiopetuksen kautta, tai saatetaan osallistua vaikka johonkin projektiin, hankkeeseen, tai Erasmus Plus-projektiin, jossa joudutaan toteuttamaan hybridiopetusta kansainvälisen yhteistyön mahdollistamiseksi. No, mietitäänpä sitä, että mitä taitoja hybridiopetus mahdollistaa niiden kehittymisen ja mitä taitoa hybridiopetuksen avulla voi opettaa. Ja tämä linkittyy hyvin vahvasti perusopetuksen opetussuunnitelman laaja-alaisiin taitoihin. Totta kai hybridiopetuksen avulla voidaan lähes kaikkien oppiaineiden kaikkia sisältöalueita käsitellä, kun käytetään hybridiopetusmenetelmiä. Mutta jos ajatellaan taitoja ja tätä meidän laaja-alaisen taitojen piirakkaa, niin oikeastaan kaikki nämä taidot ovat sellaisia, jotka kehittyvät kyllä hybridiopetusta tehtäessä. Ajattelu, oppimaan oppiminen kehittyy, kun joudutaan ehkä asettamaan tavoitteita toiminnalle, joudutaan miettimään, miten tässä uudenlaisessa opetusmenetelmässä me saavutetaan niitä taitoja. Vuorovaikutus, ilmaisu, digitaalisia välineitä käyttäen on toki taito, joka kertyy luonnostaan hybridiopetuksen aikana ja sitä voi tietoisesti siinä opettaa. Monilukutaito, tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen tulevat sitä kautta, kun meillä on monenlaisia materiaaleja, käytetään laajasti monipuolisia pedagogisia malleja siinä kohtaa, kun hybridiopetusta toteutetaan, niin se kehittää näitä taitoja myös monipuolisesti. Työelämätaidot. Toki työelämä on monesti monipaikkaista, kansallista. Hybridimenetelmät tulevat siellä esiin ja niihin tutustuminen varhaisessa vaiheessa auttaa hahmottamaan kuvaa siitä, että millaista se nykyajan moderni työelämä on. Tämä on yleiskatsaus niihin taitoihin, mitä voidaan hybridiopetuksen avulla nimenomaan opettaa hyvin. Ja oikeastaan nämä kaikki samat taidot ovat niitä, mitä hybridiopetuksen sivutuotteena oppii. Tietotekniikkataitoja toki, vuorovaikutusta, ilmaisua. Hybriditilanne on vuorovaikutuksen kannalta aika haastava. Siinä joutuu paljon miettimään, että miten saan viestini perille, kun osa vastaanottajista on digitaalisen yhteyden päässä ja osa on livenä siellä. Ja tottumattomalle henkilölle helposti se toinen osapuoli sieltä sitten unohtuu. Ja TVT-taidot toki kehittyvät siinä hybridiopetuksessa pakostakin. Aika monelle oppilaalle korona-ajan etäopetusjaksoista huolimatta, niin tällaisten erilaisten verkkotyövälineiden käyttö ei ole välttämättä niin tuttua joka päivästä rutiinia ja sen kartuttamiseen, niiden taitojen kehittämiseen tarvitaan kokemusta. Lyhyesti, perusopetus ja hybridiopetus kohtaavat erikoistilanteissa, mutta se ei silti tarkoita, etteikö niitä voisi hyödyntää erilaisten taitojen oppimiseen ja opettamiseen, eikä sitä, etteikö sitä voisi hyödyntää siihen, että hybridiopetus itsessään opettaa jo näitä erilaisia taitoja, joita perusopetuksen opetussuunnitelman laaja-alaiset taidot edustavat. Kiitos.